Moi! Tänään on 20. päivä tammikuuta. Siis crazy miten tammikuu on mennyt jo. Musta tuntuu, että mä just tein uuden vuoden vlogin ja nyt on jo tammikuun loppu. Ja itse asiassa so far 2026 on ollut mun paras vuosi. Mä en varma, jos mä oon puhunut tästä mun YouTube-kanavassa, mutta viimeiset noin 5 vuotta mulla on ollut todella rankkaat ja pimeät vuodet. Vähän ennen kuin korona alkoi, mun elämässä alkoi tapahtua aika paljon rankkaa asioita ja se tuntuu, että vuodesta 2020 alkaen joka seuraava vuosi oli huonompi ja rankampi kuin ennen. Ja se oli todella vaikeaa, mutta yhtäkkiä viime vuoden lopussa jotain on vaihtunut ja mä oon yhtäkkiä taas oma itsensä ja nautin mun elämästä. Mä oon tosi kiitollinen tästä. Ehkä mä puhun tästä vielä joskus myöhemmin, ei tässä vlogeissa, mutta joskus myöhemmin, mutta nyt mennäks postiin? Mun pitäisi mennä hakemaan pari second hand vaatteita ja sit huomenna ja lauantaina mulla kanssa vähän pari kiinnostavia asioita tulossa. Tää on niin dreamy paita mun mielestä, että se näkyy, että se on niinku taivas. Tosi cute. Look at this. Tänään on 24. tammikuuta ja mä oon kohta menossa Svenska Teatteriin. Tai pitäisikö sanoa Svenska Teatteri? Anyways, mä sain liput Svenska Teatteriin mun sähköpostiin, niin mä mietin, että nyt on pakko mennä, kun mä sain koko viime vuoden aikana kans lippuja teattereihin, mutta mä aina skippasin, mutta tänä vuonna mä lupan itselle, että ainakin kerran kuukaudessa mä käyn teatterissa ja mä en koskaan vielä ollut Svenska Teatterissa, niin mä oon tosi innoissani. Ja mulla oli pikku ongelma, mä mietin, vitsi, mitä mä laitan päälle, kun mä menen teatteriin. Tai niinku, ei oo niinku esimerkiksi operaan tai Svenska Teatterin tai Kansallisteatterin, kun musta tuntuu, että se pitäisi olla vähän put together, mutta samalla mä en halua laittaa joku fancy mekko, siitä mä mietin, okei, tänään on Office Core. Musta tuntuu, että tää on ihan ok Svenska Teatterin, mutta joo, mä menen yksin ja mä mietin, että haluaisin tehdä kans TikTokkeja tai niinku Reels mun Instagramin, kun mä aloitin viime vuonna tehdä semmosia kulttuurivinkkejä mun Instagramissa, mutta sit mä unohdin, mutta mä mietin, että tänä vuonna mä kokeilen ja tehdään ainakin 1 tai 2 kulttuurivinkkejä mun Instagramissa. Niin
mä teen tämän blogin ja sitten TikTokin kanssa. Ja siitä katsotaan ehkä teatterin jälkeen mä menen tupareihin mun friendille, kun ton kello on 6 ja teatteri on 9 asti tai 9:30 ja mä en oo varma, jos kaikki on vielä tupareissa, mutta katsotaan ehkä teatterin jälkeen vielä mennään tupareihin. Mut joo, let's go! Mitä tapahtuu Helsingin kulttuurikentällä juuri nyt? Tänään mä oon menossa pohjoismaisen klassikkoon Astrid Lindgrenin Ronja Rovardottir-esitykseen. Se oli jotenkin niin nostalgista ja kotikasta fiilistä katsoi tätä klassikkoa livenä. Itse asiassa tämän teoksen maailman ensi-ilta alun perin tapahtui just täällä Helsingin Svenska Teatterissa 40 vuotta sitten. Ja se on nähtävillä vielä 24. huhtikuuta asti. Tänään on niin sopo aurinkoinen päivä, niin mä mietin, että se on pakko mennä pitkälle kävelyllä. Let's go! Guys, tämä on aidosti historiallinen päivä mun YouTube-kanavalla, koska mä löysin Bubsia. Nyt se tuntuu, että mulla on joku karkki YouTube-kanava, kun mulla on ollut karkki viime vlogilla ja nyt on tässä. Mutta eikö tänään on joku Bubsin demoversio? Kun musta tuntuu, että oikeat Bubsit on semmosessa school shapeissa, mutta nämä on vain pienet ovaali Bubsia. Mutta maistetaan.